Mä oon lähtenyt yrittäjäksi 15 vuotta sitten ja mä halusin rakentaa semmoisen itselleni mielekkään työpaikan, jossa mä voin vaikuttaa työaikoihin ja työn sisältöön. Siinä mä oon kyllä onnistunut 15 vuoden aikana, että mä oon saanut kehittää mun osaamista ja palveluita oman mielenkiinnon ja asiakkaiden tarpeiden mukaan. Mä haluan rakentaa asiakkaiden kanssa semmoista inhimillisesti toimivaa työelämää ja tuloksellista työelämää, eli semmoista työelämää, missä ihmiset voi hyvin ja organisaatiot menestyy. Valmennuskumppani Oy tarjoaa johdon ja työyhteisöjen kehittämispalveluita. Eli mä autan mun asiakkaita kehittämään johtamista, esihenkilötyötä, tiimien ja työyhteisöjen vuorovaikutusta ja yhteistyötä ja sitten mä autan mittaamaan ja parantamaan työhyvinvointia. Mun asiakkaiden kokoluokka vaihtelee ihan yksin yrittäjistä suuryrityksiin ja sitten hyvin monenlaisilta toimialoilta ja myöskin julkiselta sektorilta. Ja valtaosa on tässä 150 kilometrin säteellä Kalajoelta, mutta sitten teen esimerkiksi tämmöisiä henkilökohtaisia valmennuksia paljon myös etänä kaikkialle Suomeen. Yksinyrittäjänä toki pitää itse vastata tekemisistään, mutta ei se oikein yrittäminen onnistuisi ihan yksinään, että kaikki yrittäjäkollegat yrittäjäjärjestössä ja sitten muut yhteistyökumppanit on tosi tärkeitä. Et yksinään sitten ehkä vähän kuplassa saattaisi jäädä asiat myös, että ne ei kehity, jos ei saa sitä yhteistyötä tehtyä muiden kanssa. Kyllähän se yrittäjän arki on monesti aika tasasta ja siellä on niitä vastoinkäymisiä ja sitten on niitä onnistumisia ja huippuhetkiä ja täytyy sanoa, että tämä yksinyrittäjäpalkinto oli semmoinen huippuhetki tässä, joka tuli tosi yllätyksenä, jota arvostan todella paljon. Ja haluankin lämpimästi kiittää Keski-Pohjanmaan yrittäjiä tästä tunnustuksesta. Ja samalla haluan kiittää myös kaikkia mun asiakkaita ja yhteistyökumppaneita vuosien varrelta siitä, että olette mahdollistaneet mulle tämän yrittäjyyden. Kiitoksia.